Terkut Tampereelta. Hei, me ollaan taas täällä Särkänniemessä pitkästä aikaa ja tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Särkänniemen kanssa. Jee! Tää tulee olemaan ehkä eka kertaa, että me ollaan täällä niinku Särkänniemessä Halloweenina. Täällä on kaikkea ruskaa ja kaikkea tämmöstä, niin... Tää on siistin näköinen. Eli kun Halloween on lähestymässä, niin täällä Särkänniemessä on niinku syyslomaviikolla tämmönen karnevaali. Ja me ollaan täällä tänään. Tästä tulee makea päivä. Mennään. Me ollaan siis menossa ennustajalle. Tässä näyttää ennustajalogo. Okei, musta tuntuu, että se ennustaa meille jotain hyvää, koska tuskin ennustajat ennustaa mitään pahaa. Oletaanko oikein, että olette Eino ja Aapeli, olette tulleet Madame Frein luokse kuulemaan tulevaisuudestanne? Erinomaista. Tervetuloa. Voitte katsella ympärillenne, kun olette... Oletteko te aikaisemmin olleet ennustajan luona? Ei ole vielä oltu. Minä annan täältä sinulle ensiksi mahdollisuuden valita yhden voimakiven tämän istunnon ajaksi. Sinua puoleensa on kutsunut kuukivi. Se on rauhoittava ja tunteita vapauttava kivi. Onko sinulla kenties mielessäsi jokin kysymys, minkä tahtoisit riimuille esittää? Ole hyvä ja ojenna vasen kätesi kulkemaan riimukivien ylle. Ja kun kätesi tahtoo pysähtyä, anna sen tehdä niin ja kosketa kevyesti riimua. Kas näin ja... Kiitoksia. Me tultiin nyt tänne syömään ja katsotaan vähän jotain ruokaa. Hei, musta tuntuu, että me tiedetään varmaan, mitä me halutaan. Tässä on aika paljon kaikkea. Ja mä tiedän ainakin jo mun suosikin, tiedät sä? Joo, kyllä mulla varmaan. Mitäs mennään vaihtaa? Joo. Hei, tällaiset luukit meillä tänään on. Cheesy. Mä oon pukeutunut tämmöseksi meksikolaiseksi. Joo, mä kävin keittiössä ja siellä tapahtui tällään pikkuvahingo, mutta ei kai tää nyt hirveen paha. Mut hei, meidän luokit löytyy nyt kokonaan tuolla Instagramin puolelta, joten käykää siellä äänestämässä, että kumman luokin haluaisitte täksi Halloweeniksi. Päästiin teidän kanssa harjoittelemaan huomanteen käyttöä. Mahtavaa. Kiitos, että päästiin tulee opettaa teitä. Nähdään myöhemmin. Jes, moi moi! Kun karmiva karnevaali on käynnissä koko tämän syysloman ajan, eli noin viikon ajan, niin kannattaa tulla käymään. Okei, loppu kippikset. Tänään oli kiva päivä. Kiitos, kun katsoit videon. Moro. Pippa. Ha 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 ha